American Car Show täyttää Helsingin messukeskuksen pääsiäisenä. Mukana paljon motorsporttia, nuorisolle suunnattua sisältöä ja erityisesti viihdyttävää ohjelmaa kuten Americana Slam Wrestling Showcase. Tällainen show on harvoin tarjolla, kun ammattilaispainijat kotimaasta ja ulkomailta ottavat mittaa toisistaan. Jännittäviä toimintatäyteisiä matseja kolmena päivänä peräkkäin koko perheelle. Toivotamme kaikki tervetulleeksi. Aloitetaan kevät komeasti. More is more. Let's go!